No morjesta, sehän on suurlevan kapteeni täällä ja pitkästä aikaa sikaritestiä. Kuten ehkä otsikkokin kertoo, niin nyt palataan aika lailla alkuun. Toinen ikinä testaamani sikari, nimittäin videolle testaamani sikari, Partakasin pölli on nyt uusinta testissä. Jotkut on toivonutkin Partakas-sikareita testiin uudelleen, koska sehän on sikariteollisuuden helmiä. Nyt on siis uusinta testissä Partakas D-sarjan numero 5, eli se on tämmönen vähän D4 pienempi robusto. Ja eihän Partakas voi koskaan pettää, vai voiko nyt se testataan? En muista paljon, silloin annoin 2012 elokuussa muistaakseni, kun sen polttelin, niin arvonnaks hänelle, mutta varmaan se oli kans sitä aikaa just, että ei ollut muutenkaan hirveästi kokemusta ja tullut polteltu niitä sikaret, ja tää on tosi hyvää, koska kaikki sanoo, että on hyvin. Mutta ei ehkä toi oma maku ollut vielä kehittynyt. Voi olla, että todellisuudessa ajattelin, että hyvin hitto mikä makusta, mutta on tämän pakko olla hyvä. Tietysti Partakas oli jo silloin oikein hyvä, mutta nyt katsotaan, miten hyvä sehän oikeasti on mun mielestä. Olen tässä välissä kyllä muutaman D5 polttanut, mutta nyt on viime kerrastakin jo reilusti yli vuosi aikaa, joten sikälikin hyvä testi. Tämä D5, joka nyt on testissä, on sitä ihan samaa sarjaa, mikä oli ostettu silloin 2012, joten samasta laatikosta on kyse, ja se laatikko on muuten tämä. Varsin siisti tuommoinen puuboksi, ja itse sikari on niin ikään erittäin hyvän näköinen, ja eihän siinä auta sit kun porata se. Mie kokeilen ensin tällä pikkusella poralla, jos ei ilmaa oikein kuule, niin sitten laajennetaan reikää, mutta nää on niin siististi kääritty, kuten näköjään tämäkin, että tosta tulee oikein kivan näköinen tosta reijästä, eikä tää hajoa tää hattu. Veto on muuten näinkin kohdallaan. Ja tästä tulee jo kylmänä se perinteen Partakas-aromi, mihinkä minäkin olen syvästi ihastunut alusta alkaen. Siinä on aavistus seetriä ja siinä on aavistus, suuri aavistus sitä, jota ei voi ehkä sanoin kuvailla muuten kuin sanomalla Partakas-aromi. Ja toivottavasti se on vielä voimakkaampi kuin sitä polttelee. Ja sehän selviää vain sytyttämällä. En osaa sanoa, mikä se on se syy, miksi kaikista sikareista just Partakasiin olen ihastunut niin syvästi. Totta kai on hirveästi muitakin hyviä, mutta en ole ehkä hirveän huonoja Partakaseja polttanut ikinä. Joku siinä vaan on, joka kolahtaa meikäläisen makuun, ja tässä on just se Partakas-aromi, mikä tekee kyllä tästä sikarista hyvän heti alkuun. En tiedä, miten tätä nyt kuvailisi. Tämä ei ole tunkkanen, mutta jotain vähän sinne päin. Ehkä se Partakas on siihen oikea sana. Tässä on aavistus, hyvin pieni hienoinen aavistus, sellaista tiettyä kitkeryyttä tuolla kielen takaosissa, joka on tuttu monistakin sikareista ja yleensä haihtuu aivan itsestään. Kyllä tämä on ihan pirun hyvä ja ettei kuivin suin tarvi, niin Alekokin lonkero täällä, musta. Se on niin ikään laatutuote. Tosi hyvät savut lähtee ja pirun hyvän makunen. Näitä täytyy kyllä hommata lisää, koska enää ei vissi kun onko niitä 8 kappaletta, ei ole niin paljon, 7 kappaletta jäljellä. Tai kun tää nyt poltellaan, niin 6 kappaletta jää enää siihen laatikkoon. Niin. Tulee kyllä sen verran pitkä video, että laitetaan poikki kohta ja palataan tossa heti kun tulee jotain sanomista tai muuten aivan lopussa. Jaha, D5 alkaa olla jo puoli välissä tai varmaan onkin siinä ja kyllä se vaan on hyvä, ei Partakasi pettänyt tälläkään kertaa. Tää on ihan siis, nyt kun oikeasti miettii tarkalleen, niin ehkä ei tää kuitenkaan sellainen maailman ultimaattisin elämys, mutta onhan tää vaan pirun hyvä. Ja tässä on se Partakas-aromi ja tää on Partakas ja tässä ei ole mitään huonoakaan. Eroteltavia makuja on ehkä nyt vähän hankala lähteä hakemaan tarkemmin. Tässä on sellainen perus Partakas-aromi. Kokeile itse tätä, niin tiedät. Ja tuhka on erittäin, no ei nyt maailman siistimän näköinen, mutta erittäin hyvä, koska vain kerran tää on karistunut tässä polton aikana. Ja minkä mittaan se nyt olikaan joku tollanen, että ihan asiallinen tuhka tulee. Ja sen verran täytyy sanoa, että yhdessä vaiheessa oli
maussa oli niin kuin hyvin pieni häivähdys tervaa. Ihmettelin, että mistä se tulee, koska katsoin tätä leikattua tai porattua päätä, niin siellä ei sitä ollut. Porasin kuitenkin isommalla poralla, veto parani hieman, mutta ei ihan hirveästi, mutta sieltä sisältä paljastui, että sinne oli vähän tervaa tullut. Poistin sen paperilla pyyhkäisemällä ja nyt sitä ei ole tullut lisää, eli vähän ehkä auttoi toi reijän suurentaminen. Erittäin hyvät ja runsaat pehmoret savut lähtee edelleen. Tää ei ole mitenkään ihan ultimaattisen voimakas sikari. Sen puolesta voisin suositella jopa aloittelijoille. Itsekin silloin aloittelijana jopa ihastui tähän malliin ja merkkiin. Mutta jotkut mieltää tämän partakasaromin liiankin vahvaksi eikä tykkää ollenkaan tätä kyseisestä merkistä taikka joistakin yksilöistä. Mun mielestä on hyvä. Katsotaan nyt vielä kuin loppuu sen saa ja heitetään sitten sille jonkinnäköinen tuomio. Mut hyvä tää on, erittäin hyvä. Jaha, se on Partakasin D-sarjan vitonen polteltu. Se on aika vähissä ja palaa edelleen. Nyt jos olisi mun lähes patentoitu sikaripidike mukana, niin vois polttaa vielä lyhkäisemmäksi. Mutta aika hyvin näin niin kuin sorminee. Eikä tää käy hirveän kuumana, kun on rauhakseen poltellut. Ei voi muuta sanoa kuin, että tää on ihan sika hyvä. Edelleenkään en muista, kun en kattonut tuosta, että paljon annoin pisteitä 2012. Elokuussa poltin sen sikarin, elokuussa myös ostin, muistaakseni 4. päivä Tallinnan Lakkasadella Habanosta, jota nyt ei enää siellä ole. Mutta se videohan taas tulee joskus marraskuussa, en muista tarkkaan, olisiko 7. päivä tai joku tämmönen, niin tuota... Mielenkiintoista tämän testin jälkeen katsoa paljon, sehän sai pisteet silloin, mutta pirun hyvä. Tämä on ihan oikeasti todella hyvä sikari. Pitkä miinus tulee siitä, että tämä loppuu kesken. Mutta toisaalta iso plussa tulee siitä, että ainahan voi ottaa uuden. Tai sitten, jos tämä loppuu kesken, niin vastaus siinä on Partakas D4. Mutta ei se D4 kuitenkaan, siinä on oma fiilis. Se on omanlainen sikari, se ei ole tämmöinen, joten annetaan sen nyt olla ja keskitytään D5. On tää vaan pirun hyvän makunen, ei siinä mitään. Eroteltavia makuita se oli ehkä parhaiten just Partakas aromi. Jos et tiedä mikä se on, kokeile Partakas sikareita, niin varmasti tiedät. Sellainen peruskuubalaisuus, mutta se mikä tässä on kaikkein miellyttävintä, ei maussa vaan tässä missään muussa asiassa kuin pelkäs maussa, on se, että tää huone tuoksuu just sellaiselle, miten itse ainakin on mieltänyt sikarin tuoksun. Eli se, mikä ihan alun perin vetos meikäläisen, kun tämä harrastus alkoi, se ei edes alkanut harrastuksena, vaan mielenkiinto piti jotenkin saada nyt sitten vastaus siihen, kun Kanarialla oli ja kaikki siellä sikariin poltteli. Ja se tuoksui vaan niin pirun hyvällä ja halusin sitten kokeilla, jos se haisee niin hyvällä, niin ei se voi pahallekaan maistua sitten. Ja tästä tuoksusta tulee mieleen juuri se, mistä koko homma alkoi. Eli tässä on erittäin miellyttävä sikarin savun tuoksu. Jotkut sikarithan maistuu hyvälle, mutta savu on erittäin pahan makuista. Tässä on erinomainen tuoksu. Tästä tulee mieleen nimenomaan aito sikari. No totta kai tämä on myös aito sikari. Vielä se savuaa. Ja mitä me annetaan tälle pisteeksi, tai siis minä, ei me. No sinäkin voit osallistua siihen, jos maistat tämän. Tää saa hyvät pisteet. Erinomainen sikari. Heitetään tälle 9.50. Tämähän on aivan tajuttoman hyvä. Miksi 0.5 jää saavuttamatta, niin aina pitää olla tietysti jotain parantamisen varaa. Teknisesti tämä on pelannut täydellisesti. Tämä ei ole palannut kovin vinoa missään vaiheessa. Oikeastaan hyvinkin suoraan kuubalaiseksi. Ja hyvä tuhkaulu ja kaikki. Niin... No, en tiedä edes missä olisi parantamisen varaa, mutta jätetään silti 0.5 pistettä sille parantamiselle. Erinomainen. Suosittelen lämpimästi, erityisesti sinulle ja kaikille. Ja kyllä minä lähtisin aloittelijoillekin suosittelemaan, mutta se on ihan omasta maustakin. Kokeillakaan hyvät ihmiset Partakas D5 ja kaikkia Partakasia. Morjens!